Hei, mä oon kosmetologi Katariina. Mä oon nyt vuoden verran pyörittänyt omaa kauneushoitolaa. Aluksi mulla oli kyllä oppiminen noiden veroasioiden kanssa, varsinkin alvin kanssa, että mitä pitää tilittää ja miten ja voiko jotain vähentää. Arvonlisävero on kulutusvero, jonka sä myyjänä lisäät myymiesi tavaroiden tai palvelujen hintaan. Alvin maksaa siis sun asiakas. Sinun tehtävänä on tilittää se valtiolle. Tuosta tilityksestä sä voit kuitenkin vähentää arvonlisäveron, joka on sisältynyt hankintoihin, joita sun yritys on tehnyt yritystoimintaa varten. Tällaisia voisivat olla esimerkiksi työvälineet toimitiloissasi. Alvit lasket ja ilmoitat oma-aloitteisesti, eli itse. Ilmoitukset annat yrityksesi verokauden mukaan. Tuon verokautesi saat, kun rekisteröidyt Verohallinnon arvonlisäverorekisteriin. Tavallisin verokausi on kuukausi. Tällöin alvit ilmoitetaan ja maksetaan aina viimeistään verokautta toisena seuraavan kuukauden 12. päivänä. Jos liikevaihtosi on vähäistä, voit hakeutua pidempään verokauteen. Tällöin voit ilmoittaa ja maksaa alvit 3 kuukauden välein tai kerran vuodessa. Yleinen arvonlisäverokanta eli prosentti on 24. Muita ovat 14% esimerkiksi ruoasta ja 10% muun muassa liikunta- ja kulttuuripalveluista. Otetaan esimerkki. Myyt kampaamotuotteita ja palveluja kuukauden aikana 5 000 euron edestä. Tämä on myyntisi veroton hinta. Myyntiisi sovelletaan 24% verokantaa, joten olet lisännyt hintoihisi arvonlisäveroa yhteensä 1 200 euroa. Saman kuukauden aikana teet liiketoimintaasi varten hankintoja yhteensä 7 000 euron edestä. Ostamiesi hankintojen hinnassa on 24% arvonlisäveroa, joten olet maksanut alvia itse noin 1 355 euroa. Tämän summan voit vähentää myyntiesi arvonlisäverosta ja siis Verohallinnolle tilitettävästä summasta. Lopputuloksena saat noin 155 euroa arvonlisäveron palautusta. No miten ne alvit sitten ilmoitetaan? Kun verokausi on kuukausi, arvonlisävero ilmoitetaan ja maksetaan kohdekuukautta toisena seuraavassa kuussa. Eli esimerkiksi tammikuun arvonlisävero maaliskuussa viimeistään 12. päivä. Jos tuo 12. päivä sattuu viikonlopulle tai pyhäpäivälle, eräpäivä on seuraava arkipäivä. Arvonlisäveroilmoitus tulee antaa sähköisesti. Voit tehdä sen meidän omaveropalvelussa, ellet sitten hoida ilmoittamista suoraan kirjanpito-ohjelmastasi jonkun välityspalvelun avulla. Lisätietoa ilmoitustavoista löydät vero.fiistä. Mutta ihan ensin sinun tulee hakeutua ALV-velvolliseksi Verohallinnon ylläpitämään rekisteriin, jolloin saat käyttöösi yrityskohtaisen viitenumeron alvin ja muiden oma-aloitteisten verojen maksamista varten. Muita oma-aloitteisia veroja ovat esimerkiksi työnantajasuoritukset. Ovatko kaikki yrittäjät alvivelvollisia ja lisätäänkö alvit kaikkien tuotteiden ja palveluiden hintaan? Jos sä myyt tavaroita tai palveluja, olet luultavasti arvonlisäverovelvollinen. Silloin sinun tulee ilmoittautua ALV-rekisteriin. Mutta on totta, että kaikkiin tuotteisiin ja palveluihin ei tarvitse lisätä arvonlisäveroa. Poikkeuksien joukkoon kuuluvat esimerkiksi tietyt terveydenhoito- ja koulutuspalvelut sekä rahoitus- ja vakuutuspalvelut. Lisäksi alvista vapautettuja ovat yritykset, joiden liikevaihto on alle 10 000 euroa vuodessa. Tällöinkin voi hakeutua rekisteriin, minkä moni tekee siksi, että voi vähentää hankintoihin sisältyneet alvit. Yrittäjän tulee itse arvioida, ylittääkö tilikauden myynti 10 000 euron rajan. Jos raja ylittyy, tulee vero maksaa jälkikäteen koko tilikauden myynnistä. Tällöin on rekisteröidyttävä ALV-rekisteriin takautuvasti ja tehtävä veroilmoitukset oma-aloitteisista veroista koko tilikaudelta. No mitäs tarkoitetaan alvin alarajahuojennuksella? Jos ALV-velvollisen yrityksen liikevaihto on yli 10 000 euroa, mutta se jää vähäiseksi eli alle 30 000 euroon, yritys voi itse hakea huojennusta arvonlisäveron maksamiseen. Alarajahuojennus tarkoittaa sitä, että verovelvollisen on mahdollista saada huojennusta maksettavasta arvonlisäverosta. Tällä pyritään edistämään pienyrittäjien kasvumahdollisuuksia. Alarajahuojennusta haetaan tilikauden tai kalenterivuoden viimeisellä ALV-ilmoituksella. Toivottavasti saat saanut vastauksia sun kysymyksiisi. Vielä sellainen vinkki, että jos kirjanpidon hoitaminen tuntuu vaikealta tai koet, ettei sinulla ole siihen riittävästi aikaa, kannattaa hankkia kirjanpitäjä tekemään se puolestasi. Kirjanpitäjä huolehtii myös ALV-ilmoituksesi meille.
Arvonlisäverosta löydät lisätietoa vero.fiistä. Kannattaa ehdottomasti tutustua ohjeisiimme. Ja jos sinulla tulee kysyttävää, ota rohkeasti meihin yhteyttä esimerkiksi vero.fiistä löytyvän chatin kautta. Toivotan sinulle menestystä yrittäjänä.